huoltohommat jatkuu. Nyt tuli lisää osia. Tässä on se lukkosilinteri. Semmonen kun tää muoviosuus siitä murreni siitä vanhasta. Täällä on uusi pissapojan pumppu sinne alkuperäiseen koteloon tai säiliöön. Itse asiassa tuon näköinen. Se voi olla mielenkiintoinen vaihdetila, mutta tässä boksissa on nyt sitten se, mitä mä eniten tässä kohtaa olen odottanut, että sais toi auton käymäänkin. Ilmamasamittari. Sitten olisi ohjelmassa toi virtalukon vaihto. Mulla on tästä uusi, niin kuin näkyy, että siinä on tää muoviosa, mikä on tosta varissu pois. Ja tämä vaihtaminen onkin mielenkiintoinen juttu. Tässä on nimittäin tuossa virtalukon päällä tossa toi reikä. Sinne kun ujuttaa avaimen ja sitten täytyy laittaa avain myös tänne. Nyt rattilukko pois ja sitten painetaan ja väännetään avaimesta ja nypätään sitä ulospäin. No niin, äsken mä näytin sen reijän ja mulla on akku pois, niin ei tää lähde starttaamaan, kun se täytyy vääntää niin pitkälle, että se menee startin puolelle. Eli nyt se on niinku startin puolella. Ei mennyt vielä. Noin. Ja noin. Nyt se irtos. Uuteen ja tossa on hahlo, mistä se menee sit paikalle ja noin. Päätin jatkaa näitä huoltohommia, kun on vähän leudompi keli ja oli toi bensasuodattimen vaihto mielessä. Sijaitsee tuossa. Ja niin kuin näkyy, että se oli sinällään ihan fiksus tehty, vaikka se vähän hassus paikassa onkin, niin no toi pannalla se kiinnes tossa noin ja siinä on pikaliittimet molemmissa päissä, niin saa sen nopeasti tosta irti, kun joutuu tän könyämään. Mutta siinähän sitten kävi niin, että näähän ei ole samanlaiset. Eli tää mun tilamani, niin siinähän on kierreliitin toisessa päässä ja eipä sitä nyt voi käyttää. Eipä tullut katsottua sitten, kun tilasin tämän niin tonne auton alle, kun oletin, että sen verran vielä, että tässähän ei ollut nyt virtaussuuntaa merkattu, paitsi tuolla lukee out. Toisella puolella ei lue mitään. Fiksummin se siihen oli siihen bossilaiseen merkattu se virtaussuunta. Mieluummin tämän tekisi kyllä tuossa tallin puolella, mutta ei se nyt ole yhdellä ruuvilla kiinnes ja pikaliittimet, niin eiköhän se nyt tästä rujasta paikalla. Nyt mä oon tehnyt kaikki huollot, mitä mä meinasin tehdä, miinus akku, niin kuin näkyy, että ei siellä paljon virtasta ole. Herra Jumala. Noniin.
semmonen ääni, kuuluuko kaikki pytyt käy. Tosi paljon kuulee sellaisia, kun käy vaan 4.